Tervetuloa Paulin pakeille. Tämä nauhoitus tehdään lämpimänä kesäpäivänä Rajatiedon kirjastossa. Tällä kertaa vieraani on Sinikukka Ruoho. Tervetuloa Sinikukka. Kiitos Pauli. Ihana tulla tänne näin kauniina päivänä. No mikäs täällä on ollessa, että kun ottaa huomioon lämpötilan? Kyllä. Sähän tiedät, että mä lähdetään aina näitä etukäteiskysymyksiä ja siellä oli kysymys, että mitä epätavallisia kokemuksia sulla on ollut lapsuudessasi tai nuoruudessasi, niin aloitetaanko siitä? Joo. Epätavalliset kokemukset alkoi varmaan isän kuoleman jälkeen. Sitä ennenkin mä tiedostin luontoyhteyden ja henkimaailman jollain tasolla lapsena. Mutta isän kuoleman jälkeen mä rupesin miettimään enemmän sitä, mitä on eläminen, kuoleminen ja mitä siinä välissä ja sen ulkopuolella on. Sitä yritin ymmärtää paremmin ja isä rupesi tulemaan kotiin niin kuin siinä juuri unen äärellä ollessa, niin isä tuli aina käymään. Eli minkä mä aistin tänne hengen käynnin suunnilleen tuossa 10-vuotiaana. Sitä ennen hän tuli uniin, eli unissa ilmestyi. Yeah. 10-11-vuotiaana suunnilleen mä aloin aistimaan hänet, kun mä menin nukkuun, että joku kävelee talossa. Ja tunnistin, että isän henki liikkuu. Ja se oli mulle aika pelottava alussa. Kuulitko sä ne askeleet? Tietoisesti kyllä. En korvissani, mutta tietoisesti tiesin. Ja aina pysähtyi oven taakse, mun oven taakse. Eli hänellä oli tarve tulla näkyviin, mutta tiesi, että mä pelkään. Ja sen takia varmaan ei pystynyt sit tulemaan sitä ihan suoraa kontaktia. Minkälainen luontoyhteys sinulla oli? Kaunis. Mä oon aina rakastanut kauneutta. Kaikki luonnossa, mikä on kaunista, niin kukat, perhoset, linnut, eläimet, kaikki mahdollinen. Ja eniten mä rakastan vettä. No minkälainen kommunikointi sulla oli luonnon kanssa? Vai kommunikoitko sä tietoisesti? Enemmän sydämeltäni. Musta tuntuu, että luonto aistii, että mä oon kiltti. Eli siis tulee lähelle. Mutta korppien kanssa mä puhun, eli mulla on ihan korppiystäviä kotona. Ja tulevat pihaa esitteleen poikasiaan. Ja korppien kanssa on keskustelua. Ja mä yritän opetella heidän kieltään. Mulla tulee korpeista jostain mielestä mieleen intiaanit, niin onko näillä asioilla jotain tekemistä keskenään? On. No kerropa katsojille. No isäpuoli tuli mun elämään, niin kun mä olin noin 11-vuotiaana, juuri siihen aikaan, kun isäkin vieraili henkitaajuuksilla, mun biologinen isä. Ja isäpuoli tuli meille kotiin, siis tuli mun elämääni ja hän oli tämmöinen korppiheimon intiaanipäällikkö. Ja kun hän tuli meille muutti, niin äiti aisti, että korppi lentää talossa. Eli äiti näki ihan kirjaimellisesti korpin yhtenä päivänä. Tuli portaikosta ja lensi ulkovesta ulos korppi. Mikä se intiaani heimo oli? Mä en tiedä tarkkaan mistä päin, siis USAta. Mutta mä koen, että se heimo on ollut Pohjois-Amerikassa tai vuoristoalueella, vuoristojärvien alueella tämä, mistä mä oon kotosi. Että on ollut ihan näkykin. Semmoinen, että mä oon siirtynyt menneisyyden elämän näky, missä mä oon ollut järvenrannalla, vuoristojärvenrannalla pienenä tyttönä valkoisen suden kanssa. Siellä järvellä oli tiipi ja siellä tiipissä lautalla oli tiipi ja siellä oli vanha viisas poppamies taikka päällikkö. Mä koen, että hän oli poppamies, henkinen opettaja ja mä uin sinne lautalle ja tää oli kuolemaisillaan siellä tiipissä tämä vanhus. Istui hänen vierellään ja hän puhui mulle ja mä yritin sanoa, että mä en ymmärrä, puhu suomea. Hän puhui mulle sitä intiaani kieltä, jotain viisauksia hyvästi jättää. Ja sitten hän kuoli ja mä sytytin sen tiipiin tuleen ja uin rannalle ja olin erittäin surullinen. Se oli joku tämmöinen vuoristojärvi. No mitäs muita tämmöisiä epätavallisia kokemuksia sinulla on ollut lapsena? No siinä yläasteikäisenä tuli ensimmäinen UFO-kokemus.
Eli juuri tässä isän kuoleman jälkeen siirryttiin Lietoon, sinne Halkeavahaan, missä nykyäänkin asun, Liedon asemalla. Keskellä metsää semmoinen harjakattoinen tiilitalo, rauhallinen alue, ei hirveästi naapureita. Ja siellä yhtenä iltana mulla tuli semmoinen kokemus, että mä herään yhtäkkiä siihen, että semmoinen kultainen pieni olento on sängyn vieressä. Kuinka pieni? Suunnilleen mua tähän olkapäähän. 1,30 m. Metri, no mä oon kyllä aika lyhyt. Että. No mutta kuitenkin semmoinen lapsen kokoinen. Joo. Kyllä, ja sitten mä herään siihen, että tämä kultainen, hiukan harmaan näköinen, kun puhutaan harmaista, joo, niin samankaltainen, mutta kultaisen värinen. Ja hän seisoo siinä vieressä ja hän niin kuin tälle käsillä leijuttaa mua. Ja mä rupean leijumaan ja sitten mennään kohti ulkoseinää mun huoneessa ikkunan vierestä. Ja sitten mua rupeaa naurattaa ja hän tajuaa, että mä oon hereillä ja mun ei kuuluisi olla hereillä. Ja mä rupean järjestä naurattamaan, että et sä nyt oot tosissaan, että tosta läpi mennään. Ja sitten hän oli vähän hämmentynyt ja pyöräytti sormellaan tämmöisen reijän siihen seinään. Sehän teki niin kuin tälleen ja sitten siellä aukesi semmoinen paloaukko seinään. Ja mä olin edelleenkin, että en mä mahdu tosta. Sitten mulla on mennyt tajunta pimeäksi ja sitten on lähdetty matkaan. Ne on kyllä muita muistoja siitä matkasta. Ei. Ei. Eli sä heräsit sitten sängyssä. Kyllä. Normaalisti. Kyllä. Ja siihen aikaan mulla alkoi näkymään valopalloja, eli kun mä menin nukkumaan ja huone hämärtyi ja talo hiljeni, niin mulla tuli ikkunasta. Jostain syystä aina ikkunasta mä koin, että ne valopallot tulee. Ne oli eri kokoisia, hyvin isoja, pieniä, eri värisiä, keltaista, vihreitä, sinistä. Onko ne näitä orbeja tai enkelipalloja? Mä koen, että siinä oli sekä että. Siinä oli enkelikuntaa sekä humanoideja, eli maan ulkopuolisia ystäviä. Mutta mä en osaa eritellä niitä. Eli mä vaan rauhoituin silloin aina, mä kattelin kuinka kaunista, kun katossa lentelee näitä värejä ja valoja ja palloja. Musta se oli aina valtavan rauhoittavaa. Eli niillä oli rauhoittava vaikutus sinulle? Kyllä, en pelännyt. No ihmettelitkö sä koskaan, että mitä asia niillä sulle on? Mä koin, että ne oli vaan mun ystäviä. Mulla ei ollut edes tarvetta oikeastaan kanssa käydä muuten kuin, että mä vaan kattelin, että ystävät tuli käymään. Ja silloin mä en pelännyt näitä astraalitason niin kuin kuoleman rajan taakse siirtyneitä olentoja ollenkaan, joita mä myös aistin. Ehkä he tuli rauhoittaa just siinä, että kun ne aistit oli aukeamassa lapsella, mä puhun lapsesta vielä 10-15-vuotias on mulle lapsi, niin he tuli rauhoittamaan mua, että kaikki on hyvin ja sä oot suojattu. Eli sillä näkymisellä oli tarkoitus ja niillä vierellä oli tarkoitus. Kyllä. Mikään ei ollut sattumaa. Mikään ei ole koskaan sattumaa. Se on mun usko, että maailmassa no, on aina kaikilla tarkoitus. No miten tarina jatkuu sitten siitä lähemmäksi nuoruutta ja nuorta aikuisuutta? No nuoressa aikuisuudessa tuli ihan tätä perinteistä opiskelua ja elämän rakentumista, sosiaalisia suhteita, harrastuksia. Ja se henkisyys oli koko ajan läsnä, mutta ei niin näkyvässä roolissa. Et se näkyvä rooli alkoi vasta sitten ihan oikeastaan. No lukioikäisenä mulla tuli semmoinen vaihe, että mä automaattikirjoitin. Eli mulle tuli tarve kokeilla sitä, että käsi vaan pöydälle ja kynä käteen ja käsi rupesi vaan kirjoittamaan. Mä kirjoitin jotain Tiibetin näköisiä kirjainmerkkejä aivan jumalattoman paljon. Se tuli arkkeja, monta arkkeja ihan täyteen. No kun niitä ei julkaistu koskaan? Että. Ei. Ja ne hävis. Mä oon erittäin pahoillani, mutta muutossa, jossain muutossa mä oon, ne on vaan kadonnut. Eli mä en enää löydä niitä. Selvisikö sulle tuotan, että mitä se teksti oli, että mikä se sisältö oli? No tänä päivänä, kun mä oon kans kirjoittanut hiukan, niin sit mulla on tämmöistä mediaalista taiteen tekemistä. Eli oon luovassa virtauksessa mielityhjänä vastaanotan ja rupean tekemään taidetta ja tauluja. Niin sieltä tulee myös semmoista merkkikieltä samankaltaista. Että se voi olla, että se on sieltä enkelitaajuuksilta, valokoodeja, mitä ne oli. Mutta mun silmiin ne näytti joltain nuorena kaukoidän merkeiltä. Että. Kerropa katselijoille ja samalla minullekin, että mitä on valokoodi. Valokoodi. Mä koen, että se on tämmöinen alkukoodi. Eli alkumeri on tämä kaikkeuden alkumeri, mistä kaikki on lähtöisin. Pyhän ykseyden olemus. Me ollaan kaikki yhtä siinä. Aikaa ei ole periaatteessa, kun me ajatellaan sitä sieltä alkumerestä käsin, sitä koko tätä universumia. Ja voi olla myös, että siellä on myös rinnakkaisuniversumeita. Niistäkin mulla on vähän semmoista aistimusta.
auttajan työn kautta on kokenut, että on olemassa myös rinnakkaisuniversumeja. Ja tämä alkumeri on, se on sellainen pyhän ykseyden alku, mistä kaikki luominen alkaa ja sieltä alkaa valokoodit. Eli kaikki, mikä luodaan aineen puolelle, on olemassa valossa koodeina, vähän kuin rakennuspalikoita. Eli ne piirustukset on siellä puolella jo olemassa? Että... On, joo. Ne nousee sieltä, joo, oikeastaan, ne luodaan siellä. Jossain vaiheessa, kun näitä rakennuksia suunniteltiin, niin puhuttiin blueprintistä, niin henkimaailmassa varmaan olemassa myös blueprintti. Se kuulostaa hyvältä mulle. Tällainen sinisen taajuuden aivan olento, niin blueprint. Sen takia se varmaan tulikin mieleen. Joo. Sillähän mä voisin kirjoita mun tauluni tästä lähtee sinistä maalia peukaloja. Siinä on signeeraus. Joo, kyllä. No miten sun kehitys siitä sitten jatkui tämän automaattikirjoituksen jälkeen? No sitten mä perustin perhettä ja opiskelin ja tuli tämmöinen normaali elämänvaihe siinä ohella koko ajan luontoyhteys vahvana. Ja sitten kun mä olin saanut lapset ja törmäsin Simoon ja mentiin naimisiin, muutettiin Isojoelle valokuvauksen. Mä olin opiskelin valokuvaiksi Helsingissä ja sieltä sitten sen jälkeen kun valmistuin, niin muutettiin Isojoelle. Ja siellä alkoi shamanismin kautta uudelleen vahvasti henkiyhteys. No miten sä törmäsit shamanismiin Isojoella? Se on hyvä kysymys. Se on yhden ihmisen kautta. Yhden ihmisen kautta Facebookissa. Tutustuin Facebookissa yhteen ihmiseen, joka tunsi veljensä, joka on tämmöinen Naantalissa oleva shamaaniauttaja, jäsenkorjaaja. Ja mä kutsuin hänet kylään meille. Ja hän tuli meille kylään ja hänellä oli Lapin shamaanirummut mukana. Ja sitten me paukuteltiin niitä siitä savusaunan vieressä nuotiolla ja hän sanoi, että hän näkee suuren huuhkajan, kun mä otin sen yhden hänen rummuistaan käteen. Yeah. Se suojeli mua ja rumpua ja sitten hän lahjoitti sen minulle ja siitä alkoi tämmöinen rumpumatkailu. Ja siinä oli sitten seuraavat koko se 10 vuotta oikeastaan enemmän semmoista luonto- ja shamanismia, luontoyhteyttä. Kyllä tähdet oli mukana, mutta ei niin vahvassa roolissa. Et mä oon ulkopuolinen. Tämmöinen niin kuin kontaktien kenttä alkoi oikeastaan vasta sit Isojen jälkeen, kun muutettiin Ylöjärvelle. Kerrotko katsojille, mitä tapahtuu rumpun matkailussa? Rumpun matkailussa mennään, no jokainen rumuttaa omaa rytmiään, mutta mä koen, että se sun sydän antaa sen rytmin, kun sulla on rumpu kädessä, niin sen jokaisen ihmisen persoonallinen sydänrytmi tulee rumpuun ja se yhteyttää sut äiti maahan, eli juurruttaa vahvasti äiti maahan ja avaa semmoisen kokonaisen taajuuden myös ylöspäin, että susta tulee vähän kuin torso, kun sä rummutat. Liittyykö se tähän alisen ja ylisen käsitteeseen? Kyllä, joo. Että välillä käydään alisessa ja välillä ylisessä. Joo, totta. Tuodaanko sieltä tietoa tai informaatiota mukana? Hyvä kysymys. Ehkä tiedostamatta. Mulle se on enemmän kokemus, se on sydänkokemus, se on aistikokemus jostakin syvästä, kauniista. Ja ehkä mieli sanottaa sen jälkikäteen, mitä siinä tapahtuu. Se on jotain sanatonta yhteyttä, mikä kasvattaa tiedostamattomasti niin kuin ihmistä. Sinunkin tarinalle tuntuu olevan tyypillistä, että sinulla on paljon kokemuksia ja sä oot osannut sanottaa ne vasta myöhemmin. Että lapsena ei ymmärrä, totta, eikä ole sitä tietoa, että niillä olisi joku sana tai määritelmä olemassa. Että. Tuossa alussa, kun juteltiin, niin sä puhut myös kaukokatsomisesta, niin kerrotko siitä lisää? Joo, kaukokatsominen alkoi Ylöjärvellä. Eli me muutimme sinne ja siellä alkoi UFO-kontaktit oikeastaan aika vahvasti, melkein saman tien. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että kun me menemme lepäämään sänkyyn päiväunille, iltaunille, niin juuri siinä ennen nukahtamista tapahtuu se siirtyminen sille taajuudelle, missä kokee ja näkee ja kuulee. Eli mulla on osittain, mä kuulen heidät, he ilmoittaa äänimerkeillä maan ulkopuoliset ystävät, kun he on paikalla. Ja mä voin sitten sanoa, että tervetuloa tai kiitos ei nyt. Eli aina varoittavat, koputtamalla tai äänimerkillä tai musiikilla mä kuulen jonkun soinnun taikka. Että täältä tullaan. Joo, joo. Ja siellä alkoi sitten nämä yhteydet, että sitten kun mun on silmät kiinni, niin mä näen siellä niinku jonkunnäköisessä selvänäkötaajuudella. Sitten mä näen ihan mun kotitalon yläpuolelta, että he näyttää mulle, että he on nyt tässä ja he lähestyy. Ja voin sitten sanoa, että joo, olen, vastaanotan teidät.
kuinka kauan sä näet, eli mihin asti kaukonäkö yltää? Kaukokatsominen on sitten, se alkoi mulla sillä tavalla itse asiassa se kyky, että mä olin tämmöinen kuin Trunvalo Melkisedekin. Se oli sydän merkapa meditaatio, ja hän on englannin kielellä, löytyy YouTubesta. Niin mä katsoin sen meditaation ja koin, että tämä on mun juttu. Ja se kutsui mua vahvasti. Ja sitten mä kävin läpi sen meditaation ja siitä alkoi oikeastaan semmoinen oikein niin kuin, mä koin, että mulla aukeaa taajuudet ihan eri tavalla ja mä rupean näkemään kirkkaammin kuin video katsois. Ja sitten se alkoi niin, että mulla on aina suojelijat mukana. Mulla on tätä enkelikuntaa paikalla. Mä koen, että siihen tulee kaksi suojelevaa valoolentoa ja mä siirryn semmoiseen tilaan sitten, kun hiljennyn, niin suoraan siirrytään tilaan, mistä lähdetään. Ja se kaukokatsominen, yleensä mä tiedän, että mä oon lähdössä jonnekin, ja sit mä vaan tietoisuus vie mut. Mä oon käynyt Egyptissä katsomassa paikkoja, tutustunut siellä. Mä en ole ihan varma, mitä aikakautta se on, ei nykyiset pyramiidit. Mutta olin semmoisessa paikassa, missä oli suuri, valtava seinämä, ja mä lensin tietoisuustaajuuksilla siihen. Ja tää on aivan kuin olisi livenä jossain leffassa mukana. Ja sitten se seinä, mä kävelin sen seinän läpi valtavaan aulaan, 10 metriä leveä, 10 metriä korkea. Siellä oli semmoisia valomerkkejä kuin hologrammeja, vaaleanvihreällä sähköisellä valolla. Siinä oli semmoisia hologrammimerkkejä, näitä egyptiläisiä hieroglyfejä. Ja sitten mä tiesin, että tuolla on mun merkki. Ja. Se oli sellainen lintumerkki. Sitten mä kosketin sitä ja pääsin eteenpäin. Sanoit taas henkisen sivistyssana, eli merkaba. Kerrotko katselijoille, että mikä on merkaba? Joo, mun käsitys merkabasta, tämä on mun oma käsitykseni, niin merkaba on meillä eräänlainen tietoisuusalus meidän ympärillä, se meidän oma tietoisuuskenttä. Ja se ympäröi meitä ja suojelee meitä, ja sen kanssa me liikutaan. Niin se on enemmän kuin aura. Sanotaan näin, ihmisen aura on tässä niin kuin lähellä ja jollain tavalla sen biologisen kehon kanssa tekemisissä, mutta se merkapa on kuin alus meidän ympärillä ja se on se meidän ehkä korkeampi tietoisuus, valokenttä. Onko se tavallaan tämmöinen henkinen avaruusalus, jolla voi liikkua siellä sen täällä? Hyvin suomennettu. Joo, juuri tämmöinen. No missä kaukana sä oot käynyt sen avulla? No aika kaukana. Mä oon käynyt maan alla, maapallolla erilaisissa paikoissa ja eri aikakausissa. Ihan selkeästi niin kuin tulevaisuudessa mä en ole käynyt maapallolla koskaan, mutta menneissä paikoissa. Esimerkiksi Sumerin aikaa ja Egyptin aikaa on nähnyt. Ja myös maan alla, Mount Shastalla, mä oon joskus käynyt siellä vuoren sisälle nähnyt, mutta sinne mua ei päästetty. Menin vähän matkaa, sieltä tuli sellaisia olentoja, jotka sanoivat, ei tänne. Näin tässä maapallon ulkopuolella. Maapallon ulkopuolella mä oon käynyt kuun lähellä. Siellä oli yksi valtava alus, mihin mä siirryin, ja mä leijailin siellä aluksen hangaarissa, varmaan jossain 40 metriä korkealla. Siellä oli sellaisia siivekkäitä olentoja siellä alhaalla käveli, ja mä sain leijua vähän aikaa siellä katsella heitä. Ja muistan sen suunnilleen, sen hangaari ihan ulkonäöltä. Ja sit mä oon käynyt Saturnuksen renkaille, mä kerran pöllähdin katselemaan, ja sieltäkin suojelijat tuli heti paikalle, että ei tänne. Eli siellä oli jotain energioita, mitä ei ollut, ei mun ainakaan kuulunut kohdata. Mutta kerkisin näkemään siellä rakenteita, että siellä on minun mielestäni, mun kokemus on, että siellä on aluksia rakenteita siellä renkaissa, että ne ei ole mitään kiveä ja pölyä. No entä sitten nämä Plejadit ja Siriukset ja muut tunnetut paikat? No niissä mä en ole käynyt muuten kuin aluksilla ja sitten mä oon aurinkotietoisuuden perässä. Kerran mun tietoisuus niin kun lähti seuraamaan aurinkoa ja mä näin sen auringonspiraalin ja lennän siinä perässä. Se oli jumalaisen kaunis näkö. No voi kuvitella, jos aurinko menee edelleen ja sinikukka perässä. Siinä mentiin lujaa. Se oli oikein kaunista. No mitä sä ajattelit, kun sulla auki niin kaikkia tämmöisiä huimaavia kykyjä? No mä oon jotenkin aina ajatellut, että ne on ihan luonnollisia. Eli mulle ne ei ole mitenkään outoa, ne on aina kuulunut mun maailmankuvaan. Syntymästä lähtien mä tiesin, että on olemassa näkymätön ja näkyvä henki ja aine. Eli, ja sitten siellä on myös se sielutietoisuus ja sydäntietoisuus. Tämä on sen sydämen matka koko elämä. Mä koen, että meillä on annettu tämä mieli avuksi ja energia, kaikki mahdolliset energiataajuudet avuksi, jotta me ymmärretään meidän oman sydäntä, joka on meidän sieluportti.
No mihin sä oot nyt matkalla sitten? Kohti omaa sieluani. Sinne alkumereen varmaan, sinne me kaikki. Aikanaan. Pitkä matka. Onko sulla joku kokemus, jonka haluat vielä katsojille kertoa? No mä voisin kertoa ehkä parantamisesta siitä, että mulla on ollut nämä maan ulkopuoliset ystävät paransi mua. Ja mulla tuli ihan tämmöinen fyysinen parantuminen näkyvä operaatio jalkaan. Eli kun puhutaan näistä auttamisesta henkitaajuuksilla ja energiaparantamisesta, niin tämä oli oikein kirurginen operaatio. Eli mulla tuli vasempaan peukalovarpaaseen niin valtava kipu, että mä en pystynyt kävelemään sillä. Ja mun mies sitten sanoi illalla, kun menin nukkumaan, että no pyydä niitä sun maan ulkopuolisia auttajia, että kyllä ne varmaan auttaa sua. Ja mä ajattelin, että en mä kehtaa vaivata varpaan kanssa, että ei. Sitten mä ajattelin, että no mikä ettei, kun ei pysty kävelemään. Että, ja pyysin heiltä apua ja aamulla, kun mä heräsin, niin mä nousin sängystä ja kävelin peseen hampaita. Ja katselin sitten alas, että oho, mitäs tuonne varpaaseen on tapahtunut. Siellä oli kolme semmoista 3 millin levystä reikää. Hyytynyttä verta, ihan avoreikiä, 3 vierekkäin ja 2 neulanpistoa ylhäällä ja alhaalla. Sitten mä ymmärsin, että kiitos, että he kävi parantumassa sen ja operoimassa. Ja mulla on siitä valokuvat todisteena, että miltä se näytti. Ja mä pyysin seuraavana iltana sitten, kysyin, että saanko kohdata heidät, jotka auttoi mua ja kiittää. Niin mulle näytettiin, mä en tiedä oliko se unitila, vai oliko se kans tämmönen henkinen taajuustila sitten, missä näin, että yhtäkkiä mä olin huoneessa, missä mä olin operoitu. Ja mä näin siinä ihan semmoisen, se oli pöydänomainen sänkypeti, missä levättiin ja kaikki oli vähän valkoista. Hyvin semmoista pehmeätä valkoista valoa ja siinä oli semmoinen ihmisen näköinen pieni nainen, jolla oli mielenkiintoiset vaatteet, hopeiset siinä korkeakaulussa ja hopeainen asu päällä. Ja hän sitten sanoi mulle, että hän on operoinut tämän ja tässä on muutamia auttajia, saavatko he tulla paikalle. Ja se tuli, kaikki oli naispuolisia, vaaleita, 3 nuorta naisen näköistä olentoa tuli myös siihen vierelle sitten ja mä sain kiittää heitä. Ja sitten tämä rouva sanoi mulle, että se on äärettömän pieni rako, josta pääsee niin kuin fyysisesti auttamaan ihmisiä, ainakin se heidän tapansa ja heidän alus. Että se on niin kuin pieni väliavaruudesta käsin pieni aikarako, mistä voidaan tulla joskus auttamaan, mutta se ei ole mitenkään heille ainakaan helppoa eikä yleistä. Eli sä olet henkisessä leikkaussalissa ja siellä oli henkikirurgia paikalla. Joo, mutta jollain tavalla se sitten tavoitti mun fyysisen kehon samalla, että se on mielenkiintoinen kokemus. Olen kiitollinen. Varvas on edelleenkin kunnossa. Huomasitko sä, kun sä menit sitten kylpyhuoneeseen, että ei se varvas olekaan enää kipeä? Huomasin. Näetkö sä yhtään ihmetellä? Ihmettelin todellakin ja katselin sitä, että oho, että mitä siellä on tapahtunut. Että oli siinä pikkasen verta, eli kuivunutta verta varovasti vähän siinä niiden reikien ympärillä. Ja niin, ihan että sä näit, että sitä operoitu, että se ei ollut mielikuvituksen tuotetta. Ei todellakaan, ja sitä ei mikään ampiainen eikä hyttynen saa aikaiseksi semmoista operaation jälkeen. No, oletko sä puhunut lääkäreiden kanssa asiasta? En. No miksi? No en ole nyt halunnut kauheasti heille keskustella tästä. Näitä sukulaisille ja tuttaville. Kyllä mä sukulaisille ja tuttaville olen jutellut. No miten tähän kertomukseen on suhtauduttu? Toiset on iloisia mun puolesta, että vau, upeeta, että sulle tapahtuu näin ihmeellistä. Toiset hymyilee ja joo. Että se ei välttämättä ole ihan luonnollista heidän maailmankuvansa, mutta ei se mua haittaa. No voin hyvin kuvitella. Niin, jokainen taplaa tyylillä. Kyllä, kyllä. No meillä alkaa sinikukko tämä haastattelu aika pikkuhiljaa loppumaan, niin mikä on se viesti, minkä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? No mä haluaisin kertoa heille, että tämä aika on aika rankka kaikille. Varmaan moni puhuu tästä ajasta, koska tässä on semmoista niin kuin äärimmäisyyksien aikaa, eletään ihmisinä, mitä niin kuin revitään kahteen eri suuntaan. Ja aika paljon on semmoista rajua kohtaamista mielipiteissä ja maailmankuvassa ja uskomuksissa ja kaikessa, niin mä toivon, että ihmiset olisivat aika ymmärtäväisiä toisiaan kohtaan ja kunnioittaa sitä, että me ollaan kaikki erilaisia ja voidaan keskustella, vaikka ollaan eri mieltä ja kohdata sydäntasolla ja antaa toisen olla se, kuka hän on valossa ja sydämissään. Eli semmoista kiltteyttä, hyvyyttä toisiamme kohtaan.
Sitä mä toivon. Kiitos Seni Kukka. Kiitos Pauli.